Coramic on yksi Euroopan johtavista kattotiilimerkeistä. Keraamisten kattotiilien teollisen valmistuksen 120 vuoden kokemus ja tekninen tuotekehitys takaavat tuotteidemme korkean laadun. Kattotiilien asennus aloitetaan nostamalla tiilet katolle yleensä autonosturin avulla. Kattotiilet jaetaan nipuissa tasaisesti koko katon alueelle molemmille lappeille. Niput asetetaan kattoruoteiden päälle, jolloin ne pysyvät tukevasti paikoillaan. Tiilikatteen kanssa käytetään aina aluskatetta, jonka päälle on asennettu korotusrimat rakenteen tuuletuksen varmistamiseksi. Korotusrimojen päälle on naulattu katon lappeen suuntaiset ruoteet tiilityypin mittojen mukaisella jaolla. Keraamisten kattotiilien ladonta aloitetaan alarivistä, jonka avulla mitoitetaan koko katon tiilien tarkka sijoitus ja reunatiilien paikat. Kun alarivi on ladottu, asennetaan reunatiilet paikalleen. Asennusta helpottaa, jos reunalauta on kiinnitetty tarkasti oikeaan kohtaan. Kun alarivi ja päätytiilet ovat lopullisella paikallaan ja kohtisuorassa toisiinsa nähden, voidaan ladontaa jatkaa. Toisen rivin tiilet kiinnitetään ruoteeseen myrskykiinnikkeellä, joka lukitsee myös ensimmäisen tiilirivin tukevasti paikoilleen. Tämän jälkeen ladontaa jatketaan ilman kiinnitystä, kuitenkin niin, että joka neliömetrille tulee vähintään yksi kiinnike. Myös lappeen reunatiilet ja ylin tiilirivi kiinnitetään samalla myrskykiinnikkeellä jokaisen tiilen kohdalta. Katteen asennuksen yhteydessä katolle asennetaan myös erilaisia varusteita, kuten kulkusillat, lapettikkaat ja lumiesteet. Lumiesteet tulevat aina sisääntuloteiden kohdalle ja niiden kiinnikkeet asennetaan ladonnan yhteydessä erillisiin asennuspuihin ruoteiden väliin. Tässä kohteessa asennetaan Acerin VH-tiiltä, jossa on kaksinkertaiset vesilukot. Kaikki Acerin keraamiset kattotiilet ovat perinnemalleja, joilla on yli 100-vuotinen historia. Tavoitteemme on tarjota jokaiselle asiakkaallemme varmuutta ja kauneutta sekä rakennusympäristöllemme pysyvää arvostusta. Myönnämme 30 vuoden kattavan kestävyystakuun kaikille Coramic-kattotiilille.